voiko aamuaan enää paremmin aloittaa kuin pelaamalla Secret of Manasta Let's Play, eli pelataan sarjan 7. osan. Mielestäni ei paljon paremmin pysty, ja senpä vuoksi siirrymmekin nyt jälleen kerran tähän Squaren maan mainioon toimintaroolipeliin takaisin. Ja nyt onkin aika siirtyä sitten täältä valkoisen lohikäärmeen pelastettuaan, niin tykkikyydillä sinne kakkaran autiomaahan, josta sitten pitäisi löytymän seuraava elementtiystävä. Ja manasiemen ja niin päin pois. Niitähän on yhteensä 8 kappaletta tässä pelissä. Ei ihan heti ole päättymässä tämäkään seikkailu. Peplerit ojennukseen heti kättelyssä, ja tässäkin rupee olemaan aika paljon tämmösiä, että tää vaikeutuu tälleen suhteellisen nopeasti tämä vaikeusaste tässä, kun siirtyy alueelta toiselle, että kun tossa oltiin pitkän aikaa siellä aloituspaikassa ennen kuin lähdettiin tykkikyydillä yhtään minnekään muualle, niin siinä oli aika paljon semmoista samantyyppistä vaikeusastetta, niin nyt sitten lähdetäänkin tässä pelissä sinne syvään päähän. Ja senpä vuoksi pitääkin ottaa ihan rauhallisesti tämä eteneminen, että ei haukata isompaa palaa kuin mitä on mahdollista mieltä. Muistaakseni täällä oli sitten tykkikyyti odottamassa, kyllä. Ja jäämaahankin jopa pääsis, mutta se voi olla vähän liian suuri haaste vielä, että käväistään tuolla kakkarassa kääntymässä ja sieltä saadaan vähän parempia suojuksia. Nimittäin ennen kuin sinne tulipalatsiin uskaltautuu, niin kannattaa käydä se jäämaa läpäisemässä, ettei tuu sitten tämmösiä edestakaisreissuja turhaan. Ja keskelle autiomaata tykkikyyti kuljettaa kolmikon, ja sehän ei välttämättä ole parhain mahdollinen idea. Juurikin sen takia, että täällä saattaa nääntyminen iskeä. Skorpioni ei tykkää sylfidistä. No sehän on ihan mukava kuulla. No niinpä näyttäisi olevankin, että ja syy miksi tosiaan käyttelen tätä taikaa tässä liberaalisti, niin sehän on se, että tasoja pitää saaman. Täälläkin
loppujen lopuksi tää harppaus tämän Upperlandin ja tän Kakkaran autiomaan kanssa, niin ei ole niin valtavan iso kuitenkaan. Sitten kun mennään sinne jäämaahan, niin siellä on semmoisia valtavan vaarallisia susia, jotka kannattaa jättää kyllä ihan toistaiseksi omaan arvoonsa. Että ainakin käydään siellä Kakkaran kylässä hakemassa pikkusen parempia suojuksia. Ei muuta. Täällä on näitä juoksuhautoja vai mitä lie juoksuhiekkoja, niin niitähän ei, niihin ei kannata jäädä. Sieltä saattaa ikävä hämähäkki hyökätä kimppuun. Ja tyttöhän ihan innoissaan oli jo sinne hyökkäämässä. Olikos tässä joku patterni, että kuinka monta ruutua piti kävellä, niin pääsi eteenpäin. Jotenkin sillä lailla se meni. Tai sitten piti mennä oikeista uloskäynneistä. Päämäärätöntä harhailuahan tää vähän vaikuttaisi olevan. Niin kuin se on vissiin tarkoitus olla. Turhia tappamaan, kun siinä vaan menee sitten ikä ja terveys. Mutta joo, se taisi itse asiassa olla se, missä äskettäin käväistiin se alue, missä oli se kurpitsa, niin taisi olla se paikka, minne piti mennä. Se ei nyt aivan väärin muista mieleen. Muistatte, että koskaan olisi näin kauan mennyt tässä harhailussa. Tästä ruudusta mennä johonkin tiettyyn paikkaan vai miten se? No niin joo, juurikin näin. Eli se oli se oikea järjestys, missä piti. Piti mennä. Täällä on hiekka-alus parhaaseen Star Wars-tyyliin. Keisarillisia vastustava ryhmittymä. Ja tämän pelastuksen hän joutuu nyt sitten hyvittämään työskentelyllä. Vartijat ei täältä päästä läpi ennen kuin on suhteita kehittänyt tämän Sergon kanssa.
itse asiassa tällä laivalla niin ei varsinaisesti ole muuta tekemistä kuin se, että tapellaan erästä bossia vastaan. Mulla käydään ensin etsimässä ne kaverit täältä. Nimittäin Spriteista tuli kokki ja sitten tää kapteeni olisi halunnut tytöstä itselleen ton henkilökohtaisen hierojan. Tytöllä on siihen omat sanottavansa siihen asiaan. Muista nyt ihan tarkasti. Taisi olla itse asiassa toi ensin pitää mennä tonne ruumaan. Tätä kautta ja sitten vasta tonne keskiovelle. Terve. Sprite on syönyt kaikki. Ja sopivasti taisi tulla. Joo, kyllä, manapisteekin tuli täyteen, että ei haitannut se, että vaikka tuhlattiin tuolla autiomaassa kaikki Silphidin manapisteet. Ja tähän väliin kyllä pitää sanoa, että aika hitaasti noi kohoaa tässä tasojen varrella nämä. Ei taas mitään. Nämä MP:t, että koko ajan saa olla Fairy Valmuttia käyttämässä, jos haluaa aikaa käyttää heidän jatkuvasti. Ovelaarautusta käyttämällä kaksi hoitelee vartijat pois. Ja täällä sitten näemme tämmösen hauskan skenaarion. Juuri sopivasti keisarilliset tulee käymään, niin voidaan näyttää se, että ei. Ei ole meillä pahoja aavistuksia. Tai siis tarkoitusperiä. Kukas se täällä kun ystävämme Gestar? Se oli se vesipalatsin tuplapäinen lohikäärme, jota vastaan viimeksi Gestar usutti. No. Kakkoselle. Järin paljon tälläkään expaa. Ja ei näköjään pelkää yhtään mitään. Joten pistetään jäätaikaa tulemaan ja kysellään sitten vasta myöhemmin. Ja vaikka tästä vähän defenderiä. Jotenkin toi vihollisen asettuminen, niin siihen on vaikea saada tuota taikaa osumaan väliin. Nick Rider.
taas Thunder Saberit vielä. Katsotaan, jos tulisi paremmin osumaan tuohon vihollisiin. Kyllä oikeestaan, oi, kylläpäs pisti pahan. Onneksi tää tytön taika on sen verran hyvällä tasolla, että annetaan kaikille kerralla Cure Wateria ja ei todennäköisesti lopu kesken. Jaa, taisi henki mennä MechRiderilta. Ja tuommoista samantyyppistä bossia vastaan taistellaan ainakin pari kertaa vielä tässä pelin aikana. Mutta niinhän se on japanilaisissa roolipeleissä monesti, että samantyyppisiä vihollisia vastaan uudestaan ja uudestaan muuttuu vaan pikkusen väritys ja voimat suuremmiksi. Ja heti voidaan vaihtaa takaisin tää akti nollaan kamereille. Ja tossahan tuli äsken selväksi, että täällä on jo päässyt kolmostasolle toi bumerangi. No mitäs sitten, Merja? Ja morje. Oliko se niin, että tämä Sergola auttaa? Ei. Kuka auttoi meidät kakkaran? Pitääkö Sergolle vaan puhua kahteen otteeseen? Joo, ei. No. Mitäs muita täällä kulkee? Joo, kyllä Rescue-tiimin kanssa voisi lähteä. Täällä on valitettavasti hieman surumieliset oltavat, kun on niin vähän vettä. Käydään sen sitten parantamassa matilla. Tää ruoska, joka meneekin nelostasolle, taitaa olla korkeimmalla tasolla tällä hetkellä. Ja sen jälkeen vähän lisää suojuksia. Suojuksia. Mutta ei auta kuin maksaa. Ei ihan riitä kaikkien suojuksiin, mutta voidaankin tehdä sillä lailla, että myydään nämä vanhat pois, niin sitten ainakin saadaan kaikille tarvittavat suojat sitten. On kyllä kultaharniska, niin päästiin niin oikeisiin hintoihin, mutta tässä tulee ja nämäkin voi myydä aivan huoletta, koska tuolla on uutta tulossa. Niin.
Silver Bandeja. Kiitos vain. Eiköhän pueta heti päälle, ettei aivan ilman suojuksia kuljeskella. Ja luulen, että nyt kun on saatu nämä paremmat suojukset, niin se jää maakaan ei niin pahalta enää tule. Ja ettei olisi vaan noin manapisteet ei ole täysillä, joten ei muuta kuin nukkumaan. Tähän asti on hyvin riittänyt valuutta, että saa nähdä missä vaiheessa sitten joudutaan toteamaan, että no money, no funny, ja sitten joutuu painaa eteenpäin ilman noita parhaita suojuksia. Mutta nyt iski kauhea kylmä rinki siitä asiasta, että onkohan näin, että kun menee sinne Ice Countryin, niin sitten siellä on vielä parempia suojuksia ja nyt turhaan ostin. Ei auta nyt valittaa. Tehty mikä tehty. Täällä ollaan. Ja pitää nyt käydä heti ensitöiksi tsekkaamassa se armor shoppi. Josko siellä olisi sittenkin parempaa tavaraa. No vattikin täältä löytyy, mutta no voi. Ehkä se on sitten tuolla ihan yleistavarakaupassa ne suojukset sitten. Se voi olla. No ei, samathan ne täällä on. Se on hieno huomata, että ei tullut turhaa ostettu. Ja nyt lähdetään tutustumaan tähän petollisen kauniiseen. Petollisen kauniiseen ja vaaralliseen. Ice Country. Heti alkajaisiksi voidaan huuleria vähän analysoida. Salamandoa se varmaan pelkää. Elementtiystävää, jota meillä ei vielä ole käytettävissä. Ja nämä howlerit on nimenomaan niitä semmosia, jotka saattaa stunlokata joukkueen jäseniä nurkkaan. Sehän ei ole toivottava tilanne olleskaan. Ainakin semmosia muistikuvia on itselläni tästä. Se on kyllä hieno asia, että näissä Moogle Glovesseissa on tää ominaisuus, että saa noin tajukankaalle noin viholliset tarvittaessa. Niin sitten niitä saa hakata ihan mielinmäärin. Ja ainakin lapsuudessa jäänyt se mieleen, että se oli suuri surku, että sitten kun paransi tätä nyrkkirautaa, niin sitten ei ollutkaan enää tätä status-ailmenttiä saatavilla. Ja saumatonta yhteistyötä porukalla, niin howlerit ei pääse yllättämään.
nyrkkirautakin kolmostasolla, niin... Otetaan ruoska käyttöön, niin sen saa kerätä nelostasolle asti, aie. Ja kukas se täällä, ellei itse Petteri Punakuono, joka on mestarinsa kadottanut. Ja kukas muukaan Petteri Punakuonon mestari olisi kuin itse pukki. Kuinka sinä peplerit on tännekin eksynyt, tänne Ice Countryin? Harmillinen vihollinen, kun siihen on niin vaikea osua. Mistähän toi susi ilmestyi? Kannata odottaa tasoa kuitenkaan Raksikille ihan heti, että se korjaisi menetetyn helan. Meponi sen sijaan sai hienosti tason. Ja on aika laittaa nyt vaikka hänelle toi nyrkkirauta, niin saadaan joku sitten tämmönen jo, jolla voi noita pistää tajukankaalle noita susia. Ai että, nää kilpikonnat. Näistä on kanssa ikäviä muistoja, että ne käyttää Thunder Saberia ja muita tämmösiä tehostavia taikoja sitten. Tää hoitaa nopeasti päiviltä, niin ei tuu sitten sanomisia. Onpas vaarallinen kolmikko. Kovia otteita. Toh, ei ollut kauhean tehokas. No, tulipahan gnomelle yksi käyttökerta lisää. Ai, melkein henki lähti. Sehän ei käy laatu. Se nyt kumma, kun ei osu yksikään isku tuon peplerin, vaikka kuinka yrittää. Oi! Lisää, kiitos. Ja sitten eteenpäin. Ja aina vaan näitä peplereitä. Ja käytetään tuohon kanssa Ice Funkiin. Johonka ei voi millään muulla osua kuin taijalla. Ja valitettavasti meillä nyt sitä tosiaan sitä salamandoa ei ole, niin kokeillaan mitä se sanoo tästä gemmissilistä toi pilvi. Ei voi yhtään mitään. No näköjään heitti henkensä. Kirvestä. Solla, niin ei muuta kuin miekkaa sitten.
susi yrittää hyökkiä. Susi kyllä. Mutta hyvä, että toi saatiin toi äskeinen susi tuolta tajukankaalle ja saadaan se päntölle tohon maahan ihan ilman mitään vaivoja. Tasoja sen kun vaan satelee. La funk. No, olkoon nyt funkki siinä ja tänne bossiin. Mikäs se sieltä tuleekaan, ellei Tropikallon skin change. Otetaanpas nyt ihan muutamat lataukset tästä. Silläkään ei näköjään ollut mitään, mitä se pelkää, niin kokeillaan sitten järjestänsä, että olisiko gemmissilet ja sun muut tämmöset sitten vaikuttavia. No ei ollut kyllä. Sylphidi on, koska tää nyt on kumminkin jäämaa, niin veikkaisin, että ei. Se nyt näyttäisi vähän siltä, että ei auta muu kuin kokeilla jäätaikaa kaiken niin järjen vastaisesti. Nyt en tiennyt, että oliko toi äskeinen vahinko, niin oliko se taian aiheuttamaa vai näitten iskuja. Taianhan se oli. Nyt on aivan hyvä syy käyttää feerivalmiuksia. Se jäätaika on vaan useimmiten se, mitä kannattaa käyttää. Kuinka hyvin noi kerkee osumaan tohon Boreal Faceen. Boreal Faceillä niin sillä on kyllä näköjään aika hyvä taika suojautumisen. No voihan nyt tähän niinku saa koskee yhtään tohon bossin spriteen, ettei tuu osumaan. Pitkä, mutta kivinen kamppailu näköjään. Tämäkin. Tyttö saatu stunlockiin tuohon.
näköjään, tota niin, jos haluaa jonkun asian tehtävän hyvin, niin se pitää tehdä itse. Ainakin jäätaika on saanut kivasti kokemusta nyt tässä taistelun aikana. Ja näin. Oli kyllä melkoisen pitkä ja kivinen taisto. Toisaalta ei missään vaiheessa ollut mitään epäilystä, etteikö siitä olisi voitteena selvä. Ainoa asia vaan on tässä se, että Feeri Valnutit on hieman huonolla tasolla. Mutta mikäs se täältä löytyykään keskeltä jäämaata, kun hieno kesäkylä. Ei tosin taida olla inniä olleskaan. Ei pääse nukkumaan. No, ei vaan tässä häiritä. Vaan jutellaan tänne tuttuakin tutummalle vihulaiselle nimittäin. Kyseessähän on tämä Scorpions Army. Bossi ja pojat. Ja kamiinan sisältä kuuluu koputusta, avataan se ja löydetään sieltä elementtiystävä Salamando. Homma. In your face. No mutta. Tehdäänpä sillä viisiin, että käydään siellä hakemassa vähän Valnuttia ja tuolla kylässä taas. Ja sitten tallennetaan ja seuraavalla kerralla sitten siirrytään kohti jääpalatsia. Taitaa olla juurikin, tähän tuli sapeliin varaa. Ilman muutahan se kannattaa tällä lumimaassa pistää tulimiekka kavereille, niin saadaan hoideltua sitten tehokkaammin nämä lumiset viholliset. Että se kun piikkitiikeri käytti tota liekkitaikaa silloin siinä toisessa videossa, niin sehän oli siihen niinku tasoihin ja kaikkiin tämmösiin nähden, niin se oli ärsyttävä. Ja nyt itse saa käyttää sitä status-ailmentia, niin mikäs sen parempaa?
ettei vaan joku olisi saanut tasoa aseelle. Pitää olla tarkkana, ettei turhaan täällä. Ei sentään. Joo. Hui. Ilmestyy aivan tyhjästä. Susia. Ja 22 tasolla ollaan jo, se on hieno asia. Valitettavasti tästä jaksosta tuli enempi tämmönen keräily- ja taistelupainotteinen. Siitä joudun vähän pahoittelemaan, mutta eipähän ainakaan tarvi sitten niin hirveästi kipuilla tämän. Olikos täällä muuta täällä joulupukin talossa mitään? Kyllä. Spears Orb. Oi, mikäs toinen arkku täällä löytyykään. 2 Chaos Orbia. Olikohan toi joku bugi vai onks tuolla tarkoituksella? En muista, että olisi ollut 2. Mielenkiintoista. Bugi. Voi hyvinkin olla. Taas tästä salamandolle pikkusen tasoja samalla nyt, kun ollaan. Tässä keräilemässä. Toi on muuten hieno asia, että tai ei sittenkään. Meinasin sanoa, että jos laittaa tulipalloa menemään jonkin viholliseen, niin sitten jos se on kuollut, niin se tähtääkin sen elossa olevaan viholliseen, mutta toisin kävi. Se ei ollutkaan tässä pelissä se ominaisuus. Aika siirtyä seuraavaan aseeseen myös raksikilla. Kirveshän on hieno asia. Ja se on nyt mukavaa, kun tuli oikein 2 kappaletta niitä Spear Orbeja, niin tuleepahan sitten ainakin sitäkin käytettyä sitä keijästä, kun se on kuitenkin koko pelin tehokkain ase ainakin sitten lopuksi. Turha arkku. No niin, nyt valnotit täyteen ja orbit parannukseen ja tallennusta. Ei kun on paljon rahaa, kyllä tää on varakas paikka. Ice Country. Täällä oli seppä. Mitäs monta orppia sitä niillä oikein olikaan? Keihälle 2. Artisaan ja Longbow vielä Great Bowiksi, niin johan on. Ei muuta kuin tallentamaan, ja seuraavalla kerralla pääsemme
tosiaan sinne jääpalatsiin ja sen jälkeen mennään vielä tulipalatsi heti putkeen, niin kaksi kärpästä yhdellä iskulla. Ja nopeastihan tämä tässä etenee tämä peli, että sanoisinko, että jotakuinkin rupeisi puoliväli kohta häämöttämään, mutta en nyt kuitenkaan sanoisi ihan varmana sitä asiaa. Mutta joo, täältä tähän ja kiitos todella paljon taas seuraamisesta ja nähdään seuraavalla kertalla. Se on moi!